Heippa kaikki! Ropegonissa me käsiteltiin historian epäonnistuneimpia matkoja, mutta kuten aikataulujen kanssa aina, kaikki ei mahtunut mukaan. Tässä videossa on ne 3 puuttuvaa tapausta, joista siellä ei puhuttu. Nämä 3 tapausta käsittelee sitä, minkä takia jääkarhut on tosi ikäviä kavereita, niitä ei kannata syödä, ne tappaa sut haudan takaa. Ja sitä, miten napaseuduille ei oikeasti kannattaisi mennä. Ne kylmät paikat eivät ole tarkoitettu ihmisille. Pidemmittä puheitta mennään tuohon ensimmäiseen keissiin. Yksi paha juttu, mikä voi mennä pieleen, on se, että jos jääkarhuja saa päättää syödä, ne pitäisi osata valmistaa tosi hyvin. Tämä epäonnistunut keissi meni pieleen aika monella tavalla. Siinähän ruotsalaiset retkeilijät, ilmeisesti kateellisena siitä, miten norjalaiset retkeili joka paikkaan niin hienosti, päättivät lähteä vuonna 1897 kuumailmapallolla kohti Pohjoisnapaa. Tämä menomatka ei sinällään ollut kauhean epäonnistunut ennen kuin ne törmäsi myrskyyn ja sen jälkeen joutuvat laskeutumaan. Tämä paluumatka oli veemäinen patikkaretki suoraan helvetistä, johon nämä ihmiset oli osittain varustautunut, mutta osittain ei. Tämä 2 kuukauden mittainen paluumatka ei ollut mikään mukava. Kylmät olot ja muuta ikävää. Isompana probleemana, jos me verrataan tuohon etelänapaan, missä noita epäonnistuneita matkoja oli useampiakin, siellähän ei ollut oikein mitään syötävää. No Pohjoisnavalla kylläkin oli, muun muassa jääkarhuja, jotka yritti myös syödä sut. Kumpi on sitten loppupeleissä parempi, ruokaa ei ollenkaan vai ruokaa, joka haluaa syödä sinut. Niiden matka päättyi lopulta White Island jäävuorelle. Tämä jäävuori oli siis varsinainen jäävuori, jonnekin ne rakensivat suojapaikan, eivätkä päässeet siitä eteenpäin. Tähän pisteeseen asti ne oli kirjoittanut päiväkirjoja ja dokumentoinut asioita ja jatkoi sitä vielä tuolla White Islandilla, mutta siellä ne lopulta myös sitten kuolivat. Ne löydettiin jälkikäteen, ja nämä ruumiinavaukset paljasti muun muassa, että jääkarhujen lihasta saadut loiset olisi tappanut osan niistä, mitä ilmeisesti ainakin yksi olisi jäätynyt sitten kuoliaaksi. Nämä löydettiin vasta 30-luvulla, eli yli 30 vuotta sen jälkeen, kun ne olivat jäätyneet kuoliaaksi. Niiden päiväkirjoista ja valokuvista löytyi paljon surullista sanottavaa siitä, mikä ruotsalaisten matkassa ilmapallolla kohti Pohjoisnapaa meni pieleen. Jos lause ruotsalaiset ilmapallolla Pohjoisnavalle ei ole sinällään kerro epäonnistumisesta itsessään. Toinen puuttuva keissi liittyy jälleenkin niihin napaseutuihin. Tässä ei mennä ihan niin lähelle napaseutua kylläkään, mutta pohjoiseen jälleen. Puhutaan Franklinin kadonneesta arktisesta retkikunnasta. Toi John Franklin oli suhteellisen tunnettu tutkimusmatkailija, tämä ei ollut ainoa hänen tekoisiaan, ja tämän kyseisen reitin tarkoituksena oli etsiä ton Kanadan pohjoispuolista luoteisväylää. Sinne lähti 2 alusta, nimeltään Terror ja Erebus, mukanaan 24 upseeria ja 110 miehistön jäsentä, ja kukaan näistä hepuista ei palannut kotiin hengissä. Se mitä nimittäin tapahtui, nämä arvioivat hyvin pitkälti väärin tuon vuosikausien tai vuoden aikojen liikkeet. Ne purjehti Victorian salmeen, joka jäätyi. Meillä oli aikaisempi tapaus, tämä Henry Hudsonin tapaus, jossa jäädyttiin myös talven ylitse, mikä ei ollut iso ongelma, koska talven jälkeen pystyttiin purjehtimaan takaisin. Näiden ongelma oli se, että kyseinen kesä ja sitä seuraava talvi oli edelleen erittäin kylmiä, ja tämä salmi ei sulanut. Ne olisi hyvin selvinnyt sen 1 talven ylitse, mutta valitettavasti, kun kesä tuli, lumi suli, jää ei. Ja Franklinin retkikunta huomasi, että ne eivät ole vieläkään pääsemässä pois sieltä. Oli useita ongelmia tässä. Ensinnäkään varusteita ei tietenkään ollut tarpeeksi, varsinkin ajatellen, että ne olisivat lähteneet esimerkiksi kävelemään maateitse pois tuolta laivoilta, jossa niillä jotain suojaa sentään oli. Varusteita oli erittäin vähän, ja toi talvi, mikä sitten seurasi, oli myös poikkeuksellisen rankka. Ne nauttivat keripukista ja muista terveysongelmista. Niiden ruoka, ne oli puoleksi vuodeksi sellaista C-vitamiinihoitoa, esimerkiksi sitruunaa tarjolla, mutta sitruunakaan ei säilytä kunnollista vitamiinisisältöä loputtomiin ja sekin loppuu, joten keripukki ja yksinpuolisesta ruokavaliosta tulevat oireet alkoi tulemaan. Keripukistahan seuraa väsymystä, heikotusta, läiskikkyyttä, verenvuotoa ja lopulta myös hampaiden lähtöä, mikä ei ole mikään mukava juttu, ja tämä alkoi yleistymään näiden raukkojen parissa.
Tätä pahensi erityisesti vielä se, että niiden purkkiruoka, joita niillä oli mukana, oli säilytetty semmoisiin purkkeihin, mitkä vuosivat lyijyä siihen ruokaan. Ja myöhemmin löytyneistä jäämistöistä, mitä näistä raukoista sitten on saatu, on löydettykin moninkertaisia lyijypitoisuuksia normaaleihin verrattuna. No, metsästys ja kalastus ei kuitenkaan myöskään oikein onnistunut siellä. Kausi oli ollut muutenkin hirvittävän heikko, joten tämä porukka, joka oli joutunut jumiin pariksi vuodeksi siis, alkoi loppupeleissä nääntymään, mikä on siis looginen lopputulos, kun ruokaa ei ole, tai se on itsessään lyijyllä täytettyä, ja joudutte olemaan paikallaan paljon pidempään kuin mitä odotettiin. No, mitä tarkasti tapahtuu hämärän peitossa, koska kuten sanottua, kukaan näistä ei selvinnyt helossa. Ainoa tieto, mitä meillä on retkikunnan viimeistä tapahtumista, seuraa siitä, mitä ollaan löydetty jälkikäteen, ja sitä, mitä nämä inuiittikansat tuolla, jotka kohtasivat näitä valkonaamoja, on sanonut. Näiden inuiittien mukaan valkonaamojen parissa oli ollut kaikennäköistä jännittävää tapahtunut. Ne oli yrittäneet metsästää ja kalastaa huonolla menestyksellä ja myös ostaa ja vaihtaa ruokaa noiden inuiittien kanssa. Valitettavasti noista inuiiteista ei paljon niille ollut apua, koska niillä oli ollut näitä erittäin kylmiä vuosia siinä niskassa ja niiden omat varat ei ollut kanssakaan kauhean leveitä. Nämä inuiitit kertovat vihteitä siitä, että ne olisi vierailleet noissa laivoissa, ja niissä olisi ollut yhtä aikaa eläviä ja kuolleita jäseniä. Jotkut ihmiset eivät olleet lähteneet sieltä kuoleman jälkeenkään. Näitä laivojahan ei löydetty pitkiin aikoihin. Epäillään, että nuo jäät olisivat sittemmin sulanut, ja kun yhtäkään elävää ihmistä ei ollut kyydissä, nämä laivat olisivat sitten lähteneet liikkeeseen. Ehkäpä jäät myös rikkoneet niitä ja upottaneet ne. Toinen laivoista löydettiin 2014 lopulta. Nämä miehet kuitenkin tiedetään turvautuneen kannibalismiin jostain määrin. Luissa ja sen sellaisissa oli merkkejä tästä. Kokkausyrityksiä löytyi. Ja sitten osa oli yrittänyt lähteä jalan matkaamaan etelään. Ja niiden luita löytyi hulppeilta 250 kilometrin mittaiselta alueelta. Eivät mitenkään kappaleeksi olleet räjähtäneet, vaan yksittäisiä, jotka olivat matkalla kuolleet, sitten löydettiin tuolta alueelta useitakin. Tämä kertoo siitä, miten erityisen hankalaa on selvitä hengissä vihamielisillä seuduilla, jotka eivät ole kauhean hyvin elämää tukevia. Nyt ei puhuta mistään antarktisesta seudusta, vaan ihan niin kuin seudusta, millä normaalia ihmisiä elää. Ja silti nämä ihmiset, jotka Franklinin retkikunnan mukana olivat, eivät kyenneet selviämään patikkamatkaa sieltä lävitse metsästyksen, kalastuksen ja muutamien jäljellä olevien resurssien avulla. Varsin ikävä kohtalo kohtasi näitä raukkoja. Viimeinen meidän reissuistamme menee Antarktiksen suuntaan. Etelänapa ei ole todellakaan mikään mukava paikka, kuten me aikaisemmista jo Robeconissa käsitellyistä tapauksista pystytään päättelemään. Muun muassa Mawsonin helvetillinen matka takaisin, samalla kun oma kroppa hajoaa kappaleeksi, kertoo jo vähän omaa kieltään siitä. Mutta se ei ole ainoa. Terra Nova-tutkimusmatka 1910-12 oli erittäin hieno esimerkki sellaisesta. Tätä retkeä on sanottu kirotuksi. Tosin tämä kirous oli oikeastaan lähinnä huonoa suunnittelua, joka yhdistyi sitten huonoon keliin sen mukana. Tämä oli tosiaan tuon Robert Falcon Scottin yritys päästä ihan ensimmäisenä Etelänavalle. Tämä alkoi vähän huonosti, koska tällä Scottilla oli vähän semmoinen asenne, että tämä matka on seikkailu, ja se, että seikkailun aikana on haasteita ja asioita menee pieleen, on osa sitä seikkailua. Valitettavasti, kun ollaan henkeä uhkaavissa ympäristöissä, semmoinen asenne saattaa olla jopa kuolettava, kuten se tässä tapauksessa pitkälti olikin. Nyt ensinnäkin nämä välineet niiden reissulla oli monella tavalla ongelmallisia. Se luotti tuo Scott enemmän poneihin ja noihin uusiin moottoroituihin rekeihin. Nämä ponithan nyt ei kestänyt noita Etelänavan tiukkoja olosuhteita sitten mitenkään, mutta ei myöskään noin moottorireet. Lisäongelmanahan nämä moottorireet oli kokonaan käytännössä tätä reissua varten melkeinpä kehitettyä tekniikkaa, ja tekniikan kehittäjä ei tullut mukaan retkelle. Beta-vaiheista tekniikkaa, jossa kehittäjä itse omaa henkeään viittinyt laittaa likoon. No, rehellisesti sanottuna tämä keksijä oli edellisen antarktisen reissultaan juuri kotiutunut ja mennyt naimisiin sen jälkeen,
Ja ilmeisesti vaimo tai herra itse ei ollut kauhean innokas ottamaan uutta keikkaa heti tähän väliin. Joka tapauksessa nämä poneja nääntyi, eksyi, ja itse asiassa oli muutamia keissejä, joissa tappaja valas nappasi semmoisen liian läheltä rantaa. Ja niistä ei sitten ollut paljon apua. Ja näitä kelkkoja taas, ne oli liian raskaita osa, niitä tippui helposti jäästä läpi, ja sitten niitä hajosi, niiden tekniikka ei kerta kaikkiaan kestänyt. Lopputulos oli kuitenkin se, että koska näitä kuljetusvälineitä hajosi, joita varusteita päätettiin kantamaan enemmän kuin oli alun perin suunniteltu. Scottin mielipide noista koiravaljakoista muuttui tässä matkan aikana, mutta kesken matkaa oli tietysti pikkusen myöhäistä. Resurssit oli muutenkin aika ongelmalliset, ja tämä voidaan tiivistää tuohon aivan liikaa väkeä, liian vähän ruokaa lauseeseen. Niillä oli toki silleen suunnilleen laskettu sopiva määrä ruokaa, mutta tällaiset reissut on yleensä semmosia, mihin pitäisi makata enemmän ruokaa kuin se minimimäärä. Oli muutenkin kummallisuuksia, niin kuin tuossa navigoinnissa käytettiin tällaista raskasta teodoliittia tuttuimpien keinojen sijaan, ja niillä oli vain yksi henkilö, joka sitten loppupeleissä osasi käyttää tätä kyseistä teodoliittia, jotka oli hankalia ja raskaita kannettavia. Sitten, koska tämä oli myös tieteellinen retkikunta, nämä keräsi kaiken näköisiä hauskoja näytteitä ja muita. Me muistetaan, että niillä oli jo hevoset tipahdellut kyydistä ja noi kelkatkaan ei oikein kestänyt, niin sen sijaan, että kantamukset olisi keventynyt, kun mentiin eteenpäin, kun ruokaa syödään pois, ne raskautuivat eteenpäin, kun näitä lisätavaroita otettiin mukaan. Lisätäksemme vielä yksi ylimääräinen kompleksius. Nämä miehet, jotka mukana oli, eivät ollut täysin parhaita erämiehiä tälle reissulle. Esimerkiksi hiihtotaidot oli mitä oli. Ne toki parani siinä matkan aikana. No, lopputulos tässä reissussa oli ihan yhtä kylmäävää kuin voisi odottaa. Ensinnäkin ne onnistuivat reissussaan siinä mielessä, että ne pääsivät Etelänavalle. Ikävä kyllä siellä odotti norjalaisten lippu sekä kirje näiltä norjalaisilta tutkimusmatkailijoilta, jos ne pyysivät kertomaan niiden kuninkaalle, jos siltä varalta, että eivät selvinneet takaisin. Nämä norjalaiset olivat siellä niin kuin aivan vähän ennen niitä ehtineet perille. Eli tämä reissun isoin epäonnistuminen ehkä omalla tavallaan oli jo tässä. Ne eivät olleet ensimmäisiä siellä navalla, niin kuin ne yrittivät. Probleemat lähti siinä paluumatkalla, koska tämä resurssit riitti hyvin sinne, mutta paluumatkaan ei. Ja toi syksy, minkä aikana ne sieltä lähti palaamaan, oli poikkeuksellisen kylmä. Antarktiksella poikkeuksellisen kylmä tarkoittaa todella veemäisiä oloja. Mitä sitten tapahtui, oli hyvin saman kuulosta kuin esimerkiksi Mawsonin reissun haasteet. Etelänavan läpi kulkeminen vaatii erinäköisten riskien ottamista. Paleltumavaara on jatkuva, koska se on järjettömän kylmä. Lumisokeus on vaanimassa jatkuvasti. Ja sitten tämä jää alla voi pettää herkästi, koska siellä on paljon semmoisia kymmenien metrien tai satojenkin metrien syvyisiä railoja, joita peittää vain ohut jääkerros, ja sopivasti kun riittävän raskaan varustuksen kanssa siitä kävelet ylitse, se pettää alta ja huomaatkin olevasi tippumassa pitkään pimeyteen. Ensimmäinen kuollut tuolla matkalla oli itse asiassa heppu nimeltä Edgar Evans, joka ensin loukkaantui. Sitten se vointi oli alkanut heikentyä, ja yhdessä vaiheessa oli vaan täysin seonnut, alkanut örveltämään sanalla sanoen, ja sitten lopulta rauhoittunut, vajosi koomaan ja kuoli. Tämän tapauksen jälkeen noille miehille alettiin jakamaan oopiumia ja morfiinia parantamaan fiiliksiä, sillähän se tuntuma kasvaa, kun pikkusen päähän saadaan tuommoista kevyttä oloa. Ja varmasti se omalla tavallaan auttoi. Pieni marssipulveri ei koskaan ole ollut huono juttu marssimiselle. Mutta valitettavasti sitten alkoi tämä isompi probleema, eli ruoan ja polttoaineen loppuminen. Toi ruoka loppui, koska niillä oli huono resurssointi. Niillä ei ollut tarpeeksi mukana ruokaa, eikä ne säännöstellyt sitä riittävästi eikä riittävän ajoissa. Polttoaineen loppuminen niistä loppuilla olevista lämmityslaitteista ja sitten noista tietysti moottorireistä johtui siitä, että niillä ei ollut kunnollisia tiivistämättömiä korkkeja, eli se polttoaine haihtui suoraan niistä tankeista parhaimmillaan. Tässä lopussa oli kaiken näköistä ikävää, miehiä kuoli siis nyt suhteellisen jatkuvasti, ja sitten esimerkiksi tämä loukkaantunut kapteeni Oates päätti uhrata itsensä. Se puhui siitä aikaisemminkin, että jonkun meistä pitäisi uhrata itsensä, mutta Oates teki sillä tavalla, että yhtenä iltana se ilmoitti, että mä menen hetkeksi ulos. Ja se ei palannut koskaan takaisin. Sitä ei lähdetty etsimään sen jälkeen. Sen uhrautumista pidettiin vähän niin kuin jalona tekona. No se mitä seurueesta oli jäljellä, jäi lopulta jumiin.
lumimyrskyyn, ja lumimyrskyt tämmöisillä alueilla voi olla pahoja. Tämä kappale oli niin paha, että ne ei meinannut päästä ulos tuosta teltastaan edes, saati sitten jatkaa matkaa. Ironisesti ne oli jumissa vain 20 kilometrin päästä lähimmäistä varustevarastosta, mitä oli jätetty tätä reissua varten, joten sen enempää ei olisi tarvinnut liikkua, että olisivat saaneet syödäkseen taas. Viimeiset kuoli tällä viimeisellä reirillä, ettei montaan enää ollut jäljellä, ja tämä tapahtumat, mitkä tästä ollaan saatu sitten myöhemmin selville, menee suunnilleen niin, että toi Scott oli todennut, että sen kaveri on siinä tekemässä kuolemaa, ystävänsä Wilson, joka oli vielä siellä hengissä hänen kanssaan. Ei näytä hyvältä, me ei tulla tästä selviämään, meillä ei ole ruokaa, mun oma oloni on heikko. No, se oli avannut makuupussinsa, se on teltan oven, päästänyt kylmän sinne sisään, ja nämä pelastusretkikunta sitten löysi Scottin pitämässä kiinni ystävästään Wilsonista, molemmat jäätyneet kuoliaaksi. Tästä Scottista on vähän erilaisia mielipiteitä. Jotkut ovat sitä mieltä, että se on traaginen olosuhteiden sankari, että toi retkihan oli hirvittävän vaarallinen. Se osoitti tietysti kyllä tuolla tien päällä, että se niin kuin on jossain määrin päteväkin tekemisiinsä, mutta toisaalta tämän retken lähtemisessä olevat resurssointiongelmat ja muut viittasivat pahaan ylimielisyyteen sen suunnalta. Totuus todennäköisesti sijaitsee jossakin näiden kahden ääripään välillä. Scott tuskin oli se kaikkein paras johtaja tällaiselle retkelle, ainakaan ennen kuin oppirahat oli maksettu. Loppupeleissä tämäkin retkikunta päättyi varsin ikävään turmioon sen jäsenille. Ja vain siksi, että yritettiin vähän liikaa, vähän liian vähällä ja vähän liian nopeasti. Alright, toivottavasti näistä lisävideoista oli iloa, ja nähdään seuraavassa Ropeconissa jonkun ehkä yhtä makaaberin aiheen parissa.